Against the rain, against my window, bringing back sweet memories. I can't stand the rain against my window. Mitäs sä siinä sillä viisiin hypit, että pitää säikkymään ruveta? Mitäs sä siinä oikein laulelit? No biisi, biisi. Mistä on ruvennut pelaa pesäpalloa? Oletko? Olen! Hohohoi, kato poika! Niin? No, mikä sinut siihen sai usutettu? Siin saa lyödä kunnaria. No niin.